Koti on paikka, jonka rakennat oman elämäsi ympärille. Elämänmittaisissa sisustusratkaisuissa on kyse itsensä toteuttamisesta, ratkaisujen räätälöitävyydestä ja kestävästä laadusta. Tarvitaan myös tinkimättömyyttä, sillä mitään elämänmittaista ei luoda ilman omistautumista. Laadukkaat mittatilaustuotteet kestävät läpi elämän ja jopa sen yli. Ne nostavat hymyn huulille, inspiroivat ja tuovat arkeen helpotusta. Meidän oma unelmamme on tuoda aikaa ja käyttöä kestävät mittatilaustuotteet jokaisen ulottuville. Me valmistamme tuotteemme omalla tehtaallamme Etelä-Pohjanmaalla ja tarjoamme yksilöllisiä ratkaisuja kotiin. Vuodesta 1994 alkaen olemme luoneet tilaa onnelliselle elämälle. Mirrorline. Elämäsi mittainen.